Jees, eli Synsoro täällä, ja mun kone sano box, joten videoita voi olla, ettei hetkeen tule. Eli kun mä laitan koneen päälle, niin että se polttaa saman tien sulakkeen. Todennäköisesti se on siis vyötälähdessä se vika tai jossain tällaisessa näin. Näin mä ainakin veikkaisin, mutta jos joku tietää paremmin, niin saa infota tuonne kommenteihin. Eli näin, jatketaan pelaamista, kun pystytään. Mun läppäillä ei pysty pelaamaan edes Hearthstonea. Eli näin. Vises.